Hei kaikki ja tervetuloa Kauneustypen kanavalle. Mä olen Kinuskifa ja tänään mä näytän teille nopeen vinkin siitä, miten huulet saa helposti rajattua isomman näköisiksi ilman huulten rajauskynää pelkän huulipunan avulla ja miten ne kannattaa ylirajata niin, että ne näyttää mahdollisimman luonnollisilta. Ettei no ihan siis silleen, että näkee kilometrin päähän, että girl, your lips are overdrawn. Mä käytän huulilakkaa tänään ja yksi tosi tärkeä asia, mikä pitää ottaa huomioon, kun käyttää huulilakkaa, on se, että huulien täytyy olla tosi kosteutetut ja pehmeät ja niissä ei saa olla mitään semmoista karheeta ihoa tai mitään sellaista. Eli kannattaa kuoria huulet ja laittaa niihin ensin huulirasvaa ja se täytyy pyyhkiä sitten näistä huulilakkaa tai muuten ne ei oikein toimi yhdessä, huulilakka ja huulirasva. Mutta jotta mä saisin mun huulet aavistuksen isommaksi ennen kuin mä laitan niitä, niin mä tykkään käyttää huultenpullista. Ja kun mulla on ihan vaan tämmönen, tää oli alle 5 euroa. Tää on Brooklyn niin kun huulirasva huultenpullista. Ja mä laitan sitä ensin ja annan sen olla semmosen muutaman minuutin silleen, että se alkaa tuntua, että se toimii. Ja mä palaan sitten takaisin. Ja huulilakan kanssa on muuten kiva se, että siihen ei tarvitse rajauskynää, ellei halua erikseen käyttää, mutta siihen ei tarvitse. Ja sama juttu, jos käyttää tosi mattaa huulipunaa. Huulilakka on vähän niin kuin tosi matta huulipuna. Ja mä käytän tänään tätä Mäkin. Ja Mäkillä on semmosia huulipunia kuin Retromatte. Ja ne on tosi kuivia. Ja mulla on niitä, ne kuivattaa huulet. Ja tää on vähän sama juttu tän huulilakan kanssa. No niin, nyt mulla alkaa tää huultenpullista jo pikkuhiljaa jo toimimaan. En tiedä huomaatteko sitä niin kuin mitään eroa, mutta mä huomaan selkeästi. Ja mä pyyhin tän nyt pois. Ja laitan ton huulilakan ja näytän sen, että miten ne kannattaa ylirajata. Mä taputtelen vähän sen meikkivöydettä ja tähän huulien päälle, kun tästä huultenpullista tuli vähän tommoset rajat tonne huulten ympärille. Mut joo, eli kun rajaa huulia suuremman näköisiksi, niin mun mielestä kaikista luonnollisimmalta näyttää, kun rajaa ainoastaan tästä huulten keskiosasta yli ja täältä sivuilta menee sitten omien huulten mallin mukaan. Mä oon nähnyt tosi monta tyttöä, mä oon myös itse tehnyt silleen. Ja oikeastaan se, mitä mä tajusin lopettaa sen, että rajaa myöskin täältä huulten sivuilta ylitte, oli se, kun mun sisko sanoi mulle, että toi näyttää tosi tyhmältä. Ja sit kun mä rupesin kattoon kuvia, missä mä oon rajannut huulen silleen, niin mä tajusin, että joo, se näyttää aika tyhmältä. Elikkä täältä huulten ulkonurkista rajataan, niinku ei rajata yli, mut sit tästä huulten keskiosasta, eli täältä ammarinkaaresta ja täältä näin voi rajata yli ja täältä voi rajata yli. Mun huuli menee silleen, että ei oikeastaan ole mitään väliä, rajaanko mä sen yli täältä vai ensin niin näkyy vaan hymyillessä. Mutta jos teidän huuli menee niinku näin, niin täältäkin kannattaa sitten vähän rajata yli, että ne näyttää suuremmilta ja pulleimmilta ne huulet, kun se nyt on muotia. Näytän nyt, miten mä laitan tän, ja tää on Mäkin huulilakkasävyssä Lady Be Good. Thank you.
mä annan tän kuivua. Ja koska mä tykkään raita mun huulet tosi paljon ylittää, varsinkin täältä ylhäältä, niin mä tykkään laittaa tämmöistä läpinäkyvää translucent puuteria tuohon päälle vielä. Niin se ottaa sen kaiken ylimääräisen kiillon, mikä siihen huulen yläreunaan jää. Ja silloin toi raja tosta huulilakan ja oman huulen raja häivyttyy vähän enemmän. Häivyttyy vielä sitten lisää. Ja sit jos haluu käyttää huultenrajauskynää, niin mä käyttäisin sitä sen jälkeen, kun mä oon jo laittanut ton huulilakan. Ja sillä kävisin sitten noin ihan reunat vielä. Niin se lisää sit vielä sitä, että näyttää vielä luonnollisemmalta. Mä tykkään tästä ihan näin. Mua ei haittaa, että ne on ylirajatun näköiset. Vaikka mä niitä yritänkin vähän sen häivyttää, ettei ne ole ihan niin kuin kilometrin päähän näkyvät. Mutta tää on se, miten mä teen mun huulista isomman näköiset. Jos haluatte nähdä, miten mä tein tämän mun muun meikkiluukin, niin video tähän löytyy mun omalta kanavaltani. Ja toivottavasti tästä videosta oli apua jollekin ja opitte jotain uutta. Ja joo, ei tässä sitten muuta. Nähdään seuraavassa videossa.